Hei hei, mitä sä oikein teet? Mä oon vaan pöllö. Pöllä? Joo. Pöllä. Iltaa. Siis mitä sä sanoit? Eikö sä pelkää mua ollenkaan? Miksi? Vitun idiootti. Mä yritin syödä sut. Mitä niin syödä? Niin, se on varmasti tosi maukas. Mitä helvettiä sä selität siitä? No en kyllä todellakaan. Kaikki pöllöt syö orvia. Ne on kaikista suurinta herkkua mitä on olemassa. Orava? Väitäksä mä oon orava? Totta puhuen, oot kyllä aika läski orvaksi. Okei. Ehkä mä sittenkin on orava. Yleensä kaikki orvat juoksevat huultaen pakoon kun ne näkee mut, mutta miksi et sä? Koska ei ole mitään syytä siihen. Voinko mä jäädä sulla? Tarkemmin ajatellen sä oot kyllä helvetin outo. Mutta aika paljon kaikkea turhaa paskaa siinä. No niin kai. Olen ajattelevainen pöllö. Okei. Rehellisesti sanoen, sä et kuulu tänne. Niin mä tulinkin vasta tänään tänne. Väsyttää aika paljon. Missä mä nukkusin? Mistä sä oot tätä ennen yöpynyt? Okei, mä kerron sille ehdolla, jos mä nukkusin taas. No, okei. Mennään sitten. Jep, siinä se oli. Vai niin? Olet siis kokenut kovia. No niin, mitä väliä sillä mukaan enää on? No. Mä ajattelin, Joo. Jos vähempää kiinnostaa. mutta etkö sä pelkästään mä olisin syödä sut sillä aikaa kun sä nukut? Ei pelätä, ei. Todella hauskaa. Mutta älä luule, että kaikki tulevat olemaan kilttejä. Metsä on oikeasti tosi pelottava paikka ja kaikki haluavat syödä orvia. Mit? Tossa se illallinen olisi nyt tarjottimella. Todella houkutteleva tilaisuus. Siis oikeasti mä en tiedä mitä ajatella. Oikeesti, tuskin toi on orva.